Syöttöjä. Hyvä syöttö. Paitsi se vähän kerkeä. Tomi Pyyä. Eiku pitää olla. Hirvetään filmiä. Olikohan tilanne? Kulmalippuakohan? Hyvä. Ala apuja Lotalle, Pekka! Ei oo ollut Samu ollut pitkä. Joo, Pekka. Ajetaan! Linna Ronkari. Tästä Juki kännäs. Hyvä! Ei saanut jalkaa. Pois! Se oli kunnon syöttä, mutta me vaan otettiin sen pois. Mä en ikinä irtse. Mä en oo vieläkään nähnyt sitä syöttelyjä kunnolla. Akseli juokse! Oot napiampi! Hei, täällä on muuten 2 yytä kentällä. Ei haittaa. Nyt ois patee.